tämmöisiä ongelmia, nämä johtuu siitä, että mä tulin viime yönä kotiin. No kyllä me siinä jonkun aikaa nukuttiinkin ja 2 kuukautta oli niin kuin kerron niin kotoa pois. Niin pienempi poika nousi sänkyssä, istui ja sanoi, että isä hae vettä, hän on kauhea jano, mä sitä vartoon nyt vähän aikaa. No poika vartos vähän aikaa ja hetken kuluttua taas sanoi, että isä hae nyt vettä, mulla on kauhea jano. Mä sanoin, no vartoon nyt vähän aikaa. No poika oli taas vähän aikaa hiljaa. Sitten nousi joku sorsan pää sieltä ja sanoi, että hae nyt isä sitä vettä, mulla on kauhea jano. Kyllä mä sillä aikaa voin natisuttaa äitin sänkyä. Että tämmöisiä kaikkia ongelmia kulkaa kasaantuu ihmisille. Että no, se on sama kuin, tämä on hyvin älykäs poika, tämä nuorempi poika, se koulussakin se viittaa, aina se tietää kaikki, kun opettaja kysyy, että mikä on paniikki. Ja kun opeteltiin näitä sivistyssanoja, niin poika sanoi heti, viittasi ainoana luokallaan muuten, sanoi, että se on se kun risti puuttuu. Mitä sinä sillä tarkoitat, sanoi opettaja. No se on paniikki silloin, että kun sisko laittaa joka kuukausi aina ristin allakka ja kun se ei tässä kuussa laittaa näyty, sanoo, että Herra Jumala, nyt tulee paniikki. Minä tulin kuulkaa tuolta Pohjanmaalta ja 2 kuukautta olin siellä ja aukasin makuuhuoneen oven, niin vaimo istui sänkyssä, uusi sininen yöpaita päällä ja uudet tekoripset räplätti, niin kuin olisi kottaraisparvi lentänyt telefonilankalle ja sanoi mulle, että mitä sä nyt kotiin tulet. Mä tein, eikö se ole kiva, että aviomies tulee 2 kuukauden poissaolon jälkeen kotona käymään? No onhan se kiva, sanoi vaimo, mutta pitäisi soittaa sentään ensin, taikka kirjoittaa, taikka ilmoittaa, että Jumalata tulee keskellä yötä ja yllättää. Ja tällä tavalla se on sitten kamalaa, kun tulee yllättää, eikä ole ilmoittanut, jos taas ei ole ilmoittanut ja yllättää, se on vielä pahempaa, kun ei yllätä ollenkaan. No sitten se puhui näitä yllätysasioita ja minä menin vaatekomeroon, että pläjäytän sieltä yöpaidan päälle, niin ihan vieras mies seisoi siellä vaatekomerossa. No eihän minä hiljainen hämäläinen muuta kuin seison suu auki siinä, mutta sitten kun minä näin, että sillä oli mun yöpaitani päällä, niin minä sanon sille, että no ehtoota nyt sitten. Niin se mies sanoi mullekaan sieltä komerosta, että ehtoota vaan ja pani päänsä ulos sieltä, mä näin heti, että oli tutun näköinen. Mä että anteeksi, että ollaanko me Herran kanssa tavat joskus aikaisemmin, kun Herra on noin tutun näköinen. Se mies sanoi, että kyllä, viime yönä, että seisotte hänen vaatekomerossaan. No niin, kuulkaa, ja nyt alkaa sitten oikein semmoinen romahdusmainen konkurssi, eli pakkohuutokauppa, myydään tää Mutikaisen Jussin konkurssipesä ja jaetaan ihan ilman. Tavara on, kuulkaa, mitä vaan on nippoa, nappoa, kippoa, kappoa, puuvattia, pesuvattia, pisuvattia, inkivääriä, pirunsääriä, lehmän kenkiä ja kirpun länkiä, rahasta on hirveä puute. Akka varasti viimeisen leivän, kiipes vinttiä, veti tikarappuset perässä ja nälkäkuolema uhkaa 15 lastani. Ja sen tiedätte, kun 15 lastakin maailmaa hommaa, niin siinä ei paljon kerkeä olleen kädet ristissä eikä jalat. Oli menneen viikolla, kuulkaa, lompuuki täys rahaa. Mä tulin Pohjanmaalta, kuulkaa, takki tuolla, lompuuki povitaskussa. Mä panin sen tuolin selkälauralle, lompakko povitaskussa, keskimmäinen 5.